Ja näin päivä ensimmäinen pinoi lähti liikkeelle ja... Ja ensimmäinen kierros oli rauhallisista merkeistä. Aha, Topille vähän ylimääräistä ohjelmaa tuohon kohdellinjan paralle ja nyt siellä on sitten Keitinen alkaa jahdistelemaan. Ja nyt se ajetaan sijoituksista, nyt ei tarvitse tilata kaverille. Ainoastaan vaan sitten sääntöpukaisesti ohittaa. Eli ei työnnetä, ei pusketa. Nyt näyttää sitten kohdellinjan luolla muilla työnnetä, niin tahto mennä vähän ylitte. No niin. Ja hommahan meni niin, että 4 finaalia ajetaan, joista 2 huomioidaan lopputuloksiin. Eli jos nyt finaali jää kesken tai menee mönkään, ei haittaa, on vielä yrityksiä. Ja näin siinä sitten Kilkka vähän tekee ylimääräisiä piruetteja ja Topi pääsee takaisin 3. paikalle. Nyt siellä on joku auto pulassa siellä ylämäessä, onko se hajonnut? Taitaa olla Tuurikan Tommin auto. Jatkaako matkaa? Ei jatka. Jatkaa, ei jatka. Ei, kyllä se vaikean näköisesti menee. Kyllä se Tommin auto on nyt särkynyt. Sen saa korjata varikolla, jos haluaa. Palautetaan sitten takaisin samaan paikkaan, mistä nostettiin. Ja näin Luotila Vesa painaa tuolla kärjessä, Topi on toisena, Jukka kolmisena ja Tomin auto on sitten remonteerissa. Katsotaan, saako siellä auton vikaa, tutkitaan edelleen jotakin siellä on. Ja sinne se nousi pöydälle, eli Tomi keskeyttää tän finaalin lähdön. Hetkinen. Ja niin, että Luotilan Vesakin on tällä hetkellä keskeyttänyt. Kyllä, kylläpä se on kova kato. Eli tällä hetkellä Topi Salminen johtaa tätä B-finaalin ensimmäistä lähtöä. Näin siinä joskus käy. Se on kuitenkin tarkkaa ajoa maaliin asti. Ja yhtä ylimääräistä ohjelmaa, niin homma on siinä. 2 minuuttia pitäisi jatkaa vielä ajaa. Topi johto jo 7,6 sekuntia äskellä kierroksen ylityksellä, mutta katsotaan mitä se on sitten seuraavalla. Katsotaan 7,7, eli ero on suoritettavasti samana. Se on kuitenkin 7 sekuntia, mutta se ei kärsi isoa virhettä. Tuo 7 sekuntia ei ole niin lohduttava etumatka, että siinä voisi. Ja se yhden tommosen nopean kaadon kestää, mutta ei 2. Ja nyt vaan Topi ajakaa rauhassa maaliin. 30 sekuntia, eli pari kierrosta vielä jaksot ajaa. Kierrosta menee. Noin. Tasaisen varmaan menona. Juuri näin. Vain eteenpäin. Ja 10 sekuntia aikaa jäljellä. Katsotaan, pääseekö Topi vielä yhdelle kierrokselle. Kyllä pääsee. Ilkka ei enää pääse yhdelle kierrokselle. Tarkoittaa sitä, että Topi on tämän finaalin voittanut.
Kyllä, Ilkka tuli juuri maaliin. Ja Topi ajaa vielä ihan kelvollisen tuloksen. 15 kierrosta tulee täyteen. Katsotaan avun pikku hermolujen jälkeen tasaisen varmasti maaliin. Näin. Salminen Topi ensimmäisen B-finaalin voitto.